vielä yksi hyvin oleellinen asia, että minkä takia tämmöisessä kohteessa, jossa työntyy ulos erittäin tiheää, äärimmäisen tiheää työntävää jossa syntyy se supermassiiviset kohteita ilman vetävää niin omissa 3 d niin minkä takia näissä kohteissa oleva työntävää voima ei koskaan niin lopu, ja minkä takia näiden kohteiden keskustassa on äärimmäinen paine aina? No yksinkertaisesti sen takia, että kun tänne näitä kohteita kohti työntyy miljardeja miljardeja vuosia avaruudessa työntynyttä työntävää voimaa, jonka vauhti on kiihtynyt koko sen matkan ajan, koska se on räjähtänyt laajentunut vähemmän tiheäksi. Ja työntyminen poispäin sitten siitä kohti, mistä se on, ne on ollut peräisin. Niin kun ne tulee tänne päin ja törmää täältä poispäin työntyviin äärimmäisen tiheisiin tiheisiin, jotka kierrättää äärimmäisen tiheä työntävää voimaa, ja täältä tulee tosi nopeaa työntävää voimaa, se törmää, niihin ja saa ne räjähtämään lainemaan. Niin silloin tämmöisen kohteen keskus on koko ajan äärimmäinen paine, koska sillä ympärillä oleva työntövoima räjähtää, laajenee ja työntyy poispäin sieltä keskustasta, Se työntyminen kohdistuu tukipisteeseen äärimmäisenä paineena. Mutta sitten ulkoopäin tuleva työntövoima. Niin siellä törmäyksessähän sen vauhti hidastuu, hidastuu, hidastuu ja suuri osa kerkiä absorboittua tässä matkan varrella. Eli meidän, meidänkin varkkeen absorboituu koko ajan lisää sitä työntävää voimaa. Ja siinä on se selitys myös, että miksi ne laajenee. Mutta pieni osa voi päästä tänne ihan ydinkeskustaan asti. Syvemmälle ei voi päästä, pohjoisannopaa pohjoisannopaa ei voi mennä. Mutta sitten kun tänne keskustaan asti päästään, niin sielläpä onkin se äärimmäinen paine, joka puristaa sen taas kerran äärimmäisen tiheäksi sen työntävän voiman. Ja tässä meillä on selitys, mitenkä nyt Lainevaa, hajantuvaa, työntävää voimaa, energiaa saadaan lopulta puristumaan tiheämmäksi. Ilman vetävää voimaa, sen pitää työntyä alueelle, jossa on äärimmäinen paine. Tämä, tässä on koko paketti ja kaikki selvitetty. Savolainen tekisi.